Tervetuloa tulla sinne netti-tvn pariin. Nyt on pimeetä, kylmä, musta jäätä, niin turvavälit on tosi tärkeitä tällä hetkellä. Ne on tosi tärkeitä ja se on niinku kahteen suuntaan se voi hahmottaa, että ajat sä jonkun lähellä niinku perässä vai ajaako sun takana joku liian lähellä. Ja ne takana roikkuvat, nehän vasta ärsyttäviä on. Niin siinä tulee se tunne, että sua kuskina painostetaan. Painostetaan, sit sun taustapeilissä näkyy pelkät niinku sen takana tulevan valot. Joo. Niin se häikäisee. Sitten kun on tämmöinen tilanne, niin sehän häiritsee todella paljon. Niin, sitten siinä tulee semmoinen mieleen, että mitä tässä pitäisi tehdä, että pitääkö mennä sivuun vai kiihdyttää vauhtia. Sitten kun kiihdyttää vauhtia, niin sittenhän se usein tulee peräs yhä samalla lähemmäksi taas. Niin, ja sitten just kun se häikäisee ja muuta, ja sen rupeat katsoa nopeusmittaria, rajoituksia, niin. Vilkuille peilejä. Yhtäkkiä sä et keskity käsin ajamiseen. Niin, sä keskityt siihen, mitä sä ikään kuin sen toisen liikkujan kanssa pelleilet siinä, etkä siihen turvalliseen ajamiseen. Toisaalta sit on hyvä muistaa, että aina ei ole kyse siitä, että tahalteen on joku puskurissa kiinni. On vaikka yksikaistainen maantie, korkeusero ja muuta, siinä saattaa tulla heijaamista. Niin, siinä tulee kuminauhoilmiötä sitten, että. Mutta siinähän sitten ehkä jotkut antaa tietä semmoisessa paikassa. Niin, välillä jopa näkee sitä, että joku ymmärtää, että syystä tai toisesta onhan semmoinen kuski tai näprää puhelin tai mitä ikinä. Kyllä. Menee sivuun, päästään letkan ohi. Niin, yleensä se fiksumpi väistää, eikö se niin ole? Näin, se pitäisi ainakin olla. Niin. Katso seuraava tiedaivo taas ensi perjantaina.